Ruokaturvallisuus on suomalaisten hyödyntämätön vientivahvuus. Me tehdään ehdottomasti Suomessa maailman turvallisinta, maailman puhtainta ruokaa, mutta me ei osata hyödyntää sitä asiaa. Me voidaan tilastollisesti todistaa se. Meillä on kampylobakteeritilastoja, meillä on salmonellatilastoja, meillä on ennen kaikkea hienoa ruokaa, siihen liittyvää jäljitettävyyttä. Meidän täytyisi osata tehdä siitä suomalaisen ruoan kansainvälistämisen vientivaa. Se on asia, jolla me erottaudutaan maailmalla kenestä tahansa muusta. Ja se meidän pitää tehdä.